Hei taas. Jatketaanpas tässä näiden pelien arkistointiprojektia ja listausta ja varaston viemistä, koska eivät nämä itsestään sinne kävele, eivätkä itsestään listoille mene. Nyt on tämmöinen vähän isompi, vähän nopeammin käsiteltävä pikkupino. Ei mitään, olisihan se kiva, jos nämä olisivat valtavia big box -pelejä, mutta jos ne olisi big boxeja, niin loppuisi varastotila aika täysin ja nopeasti kesken. No, onhan DVD-buksikin ihan kivoja. On niissä sentään vähän käpisteltävää enemmän kuin digilatauksessa. Kuten Warcraft 3, Frozen Throne Expansion Set. On muuten ihan korkkaamata. Tätäkin on sitten tullut pelattua ja testattua ihan digitaalisena latauksena sen sijaan, että olisi tämä fyysinen kappale tullut asennettua, mutta onpahan jälkipolville tallessa odottamassa, mitä jännittävää tulee tapahtumaan. Warcraft 3. Nyt täytyy sanoa, että vähän löi tyhjiä, koska ykkönen ja kakkonen on vahvasti muistissa, mutta kolmosesta mä en nyt ihan niin paljon heti muista, että minkälainen se oli. Ei niin legendaarinen, väittäisin. Mutta kova Blizzardia. Tac Ops, Battlefront.com. Onko täällä muuta Battlefrontia? Ei ole. Tämä on vuodelta 2002 oleva raskaan sarjan strategiasimulaatio. Ja pelin on tehnyt siis Yhdysvaltain merijalkaväen majuri, eläköitynyt majuri, joka siirtyi pikkusen tietokonepelimäisempään suuntaan. Kuten näkyy, niin tämä on aika karu. Ei ole paljon panostettu esille panoon, mutta jos mä nyt oikein muistan, niin tämä oli erittäin syvälle menevä, erittäin raskas, todenmukainen strategiapeli tai simulaatio, sotasimulaatio. Voi komentaa jenkkäjä, kanadalaisia, uusseelantilaisia, australialaisia, Opforia vastaan. Opforia olisi ketkä, tässä ei mainita poliittista korrektiutta. Mutta en voi sanoa, että minä muistaisin enää, minkä näköinen tämä peli on, mutta muistikuvat ja tuo nimi vihjaa, että tämä oli erityisen lähes sellainen koulutuskelpoinen strategiasimulaatio. Empires, Dawn of the Modern World, Activision, Stainless Steel Studios, korkkaamaton, näyttää Deepest RTS in History. Voiko nyt muistaa, mihin tämä liittyy? Mä en nyt siis katsonut yhtään etukäteen, että mitä tässä pinossa oli ja mitä ne liittyy, mutta tämä käsittää, peli sisältää muskettiruutisota-aikaa, suurten imperiumien aikaa, ensimmäinen ja toinen maailmansota. Syvää hiljaisuutta, koska en pysty sanomaan tästä nyt oikein mitään muuta kuin, että tämä muistuttaa muun muassa Age of Empires, Age of Wonders, ei. Okei, no täysin tyhjä, en pysty sanomaan tästä yhtään mitään. Tämmönenkin vaan näkyy olla. Paradoksia oisko? Ei ole paradoksia. Tämä on Panvisionin maahantuoma ja Pohjoismaissa julkaisema Stardockin Galactic Civilizations, josta muistaakseni on myös kakkosversio olemassa. Erittäin kovaa 4X-avaruusstrategiaa, just sitä perinteistä imperiumin rakentamista. Muuta ainokaiselta planeetaltasi galaksien uumeniin syvyyksiin, matkaa sinne kaikkialle, asuta uusia planeettoja, kohtaa muukalaisrotuja ja niin poispäin. Tämä Galactic Civilizations olivat tällaisia erittäin hyviä tämän genren pelejä silloin 2000-luvun alkupuolella. Tämä on 2003 Strategy Firstin julkaisema peli, muuten itse asiassa. Eli kun Stardock, mikä on mulkkufirma, ne tekivät tämän uuden Star Controlin ja
omistavat Star Control-pelisarjan nimen, mutta eivät mitään sisältäjä, ja ne mulkuttaa ihan täysillä Star Control-pelisarjan alkuperäisiä tekijöitä, jotka yrittävät tehdä sitä oikeaa jatkoosaa Star Control-sarjalle. Tämä Stardockin Star Control, se on ihan mulkutuspeli, älkää ostako. Ja Stardockin haukumisen jälkeen pääsee tähän Strategy Firstiin kiinni, joka oli siis kanadalainen julkaisija, joka 2000-luvun alussa nousi tosi lujaa ylöspäin ja putosi sieltä tosi lujaa alaspäin. Mä en tiedä oikein, mikä sen firman taustalla oli, mitä niille tapahtui, koska se oli ihan semmoinen rakettimainen nousu ja romahdus. Mutta hetken aikaa se oli kova firma. Ja Panvision, edelleenkin toimiva maahantuoja firma. Titans of Steel, Warning Suns, tämä oli jonkun pikkufirman julkaisema. Eli Matrix Games, joka toimii edelleenkin. Visios Byte, saksalainen firma, niiden tekemä Titans of Steel. Tämä on käytännössä Battletechia. Lisenssoimatonta Battletechia. Se on avoin roolipelijärjestelmä 2-4 yksikölle, jotka käyttävät eri rotuisia reissiis, meksotureita, tsokseja, jotka voivat olla mitä sukupuolta tahansa. Kaikilla on täydelliset statistiikat ja bla bla. Heksapohjaista mekhisotaa, joka muistuttaa hyvin paljon alkuperäistä Battletechia. Ja muistaakseni tämä ei ollut mitenkään ei ainakaan kovin huono Battletech-versio. Science fiction strategiaa yhdelle tai kahdelle pelaajalle. Nyt ollaan taas jännällä suunnalla. War Commander. Tämä näyttää toisen maailmansodan RTS-strategiapeliltä. Kyllä kovasti tuolla taustalla räjähtelee real-time strategy tactics and gripping action. 44 Normandia maihin nousun jälkeen. Tästä kun katsoo, niin valo on näköjään vähän huono. Ei näy sinne täysin. Mutta tämä pelifirma CDV, niin ne oli tuossa 2000-luvun alussa, tämä peli on vuodelta 2002, erittäin kova strategiapelifirma. Ne julkaisi tosi paljon hyviäkin strategiapelejä ja paljon muitakin hyviä pelejä. Ne oli tosi vahvasti nousussa. Sitten se katosi. Mä en muista, mitä niille oikein tapahtui. Ostiko joku ne pois? Mutta kyllähän nyt joku fiksumpi voi tietysti jo tähän googlata, että CDV Software, mitä niille tapahtui. Mä luulisin, että niiden pelisarjan oikeudet on me myyty muutaman kerran eteenpäin, koska jossain vaiheessa muistelen nähneeni jotain uudempia virityksiä jostain näiden vanhoista sarjoista. Mutta tämäkin on täysin korkkaamaton, eli tästäkin on ollut jokin kultalevy arvostelukappale, ja sitten kun on tullut tämä retaili, niin tätä ei ole enää tarvittu. Ai, uudelleen julkaisuja. Talonsoft, kyllä. Talonsoft Age of Sail 2, purjelaiva merisotaa. Suomi-versio tai pohjoismainen versio. Meritaistelut tekevät suuren comebackin Age of Sail 2. Age of Sail 2 esittää meritaistelun reaaliajassa todentuntoisen laivan navigoinnin ja 3D-meritaistelujen avulla. Seuraten tarkalleen mahtavien sotalaivojen mallia vuosilta 1775-1820. Käy taistelua merellä 11 eri maan laivastojen välillä ja tee itsestäsi merten valtias. Kyllä, kuulostaa hyvältä. Take Two julkaisi tämän alkujaan ja Created by. Ei saa mitään selvää tuosta firmasta. Tämä on KE Median Tanskassa tekemä pohjoismainen versio, pohjoismainen halpisversio. Tämäkin näkyy olevan korkkaamaton. Olen hommannut tämän ihan vaan arkistoversioksi. Mulla mielestäni on Age of Sail 1 tai 2 jonkunnäköisenä arvostelukappaleena tuossa muualla laatikoissa. Mutta purjelaiva merisota reaaliaika strategiana. Aika hyvä. Ainakin minä tykkään ajatuksesta. Taas pikkufirma tavara Shrapnel Games, Interstellar Trader 2. Vanha kunnon avaruuskauppapeli. Ja ei mikään eliteversiointi sinänsä, vaan tällaiset tekstipohjaiset avaruuskauppiaspelit on hyvin vanha peligenre. Niitä on ollut olemassa tosi varhaisista ajoista lähtien, luulisin, että mainframe-ajoilta saakka. Ja
jossain vaiheessa, silloin BBS-pelien aikaan, Purkeessa pelattiin paljon myös näitä. Ja sehän oli siitä kivaa, että silloin oli messissä myös muita ihmisiä, joiden kanssa, joita vastaan kilpailtiin kaupankäynnissä. Ja niitä on jonkun verran tehty sitten myös tietokoneversioina, ei varmaankaan oikein konsoliversioina. Joku retrotyyppi saattaa muistaa PS5 Trading Company, joka oli periaatteessa vähän tämän tyyppistä, mutta se oli tietysti aika lailla jännittävämpi tehtävä tavoite, haaste, stressisietosimulaattoripohjainen peli. Stressisietosimulaattori. Siinä olisi ihan hyvä tapa ottaa PS5 Trading Company pelattavaksi, katsoa, että pistää sykemittari ja katsoa, miten siinä käy. Ahistavaa menohan se on. Miten ihana söpöseet. Ai. Shrapnel Games on muuten edelleenkin vielä olemassa. Se on semmoinen pieni indie-strategia julkaisija. Ne ei koskaan pääse nousemaan niin sanotusti raskaaseen sarjaan, kuten esimerkiksi Battlefrontihan kävi välillä hyvinkin raskaassa sarjassa. Niillä ei ole koskaan ollut semmoisia kunnon hittipelejä, mutta paljon hyviä pieniä pelejä. Avaruusstrategiakauppa. Ei huono. Ahaa, tossa on semmoinen herkko, että sen jätän viimeiseksi. Blizzard Warcraft 3, Reign of Chaos. Taas lisäri, taas on ihan pihalla, minkälainen tämä Warcraft 3 nyt oikeastaan olikaan, varmaan hyvä. Mä luulen, että mä en ole tätä arvostelua, vaan on nakittanut arvostelu jollekulle muulle, koska on sen verran tyhjää päässä. Bestseller-serie Starcraft, taas Blizzardia. Oho. Täällä löytyy Starcraft Expansion set ja Starcraft fulli versio. Tämäpäs kiva. Mä oletan, että tiedätte, mikä StarCraft on. Jos ette, niin Science Fiction RTS, yksi RTS-genren suurista hiteistä ja yksi Blizzardin kovimmista pelisarjoista vuosisatojen mittaan. No, vuosikymmenten. Ja sit on oikein herkko. Ei ihan mene vanhimpaan Paradox Interactiven päähän, mutta Euroopan Universalis 2. 14.19.18.20. Onpa pölyinen. Oi, Jeesus. Tämä on ollut mulla hyllyn päällä 10 vuotta. Nyt täällä kohta pölisee, kun mä oon näitä liikutellut. Pitää puhdistaa nämä kotelot kohta. Mulla on sorvet ihan harmaat. Ihan oikeasti nämä pelit on suuri osa ollut 10 vuotta hyllyn päällä täysin koskemattomina, joten tässä vaiheessa sitten vähän ajattelin, että ei näitä tarvitse pitää siellä hyllyn päällä enää. En minä näitä pelaa aktiivisesti. Varastoidaan talteen ja katsotaan, onko joskus käyttöä. Mutta Euroopan Universalis 2, eli varhaisesta päästä Paradox Interactiven Grand Strategy Historia pelejä vuodelta 2001. Olikohan tämä kyllä? Tässä Johan Andersson oli jo ainakin koodaamassa. En tiedä, oliko. Mitäs täällä on? Hei, täällä on herkku. En tiedä, oliko hän jo suunnittelijavaiheena mukaan, suunnittelemassa jo pelejä tässä vaiheessa. Mut pitkän linjan pelihistoria ja yksi näistä peleistä, mikä Paradox Interactiven nosti tähän nykyiseen tärkeään asemaansa, merkittävään asemaansa maailman pelikartalla. Onpa jännittävää kartta. Tämän pakkaaminen kokoon tulee olemakin mielenkiintoista. Ei halua oikein auttaa. Noni. Tässä nähdäänkin, minkälainen maailmankuva on tämän pelin sisältämällä maailman ajalla. Afrikka on syvää tuntemattomuutta, Etelä-Amerikassa, Pohjois-Amerikassa on tuntemattomia alueita, Australia, siellä tunnetaan. Siellä on vähän tätä pikkusen asuttua paikkaa ja paljon tuntemattomia alueita täällä Aasiankin puolella. Mutta toisaalta hirvittävästi on maita pelataaksi tässäkin ja Suomikin on huomioitu 1, 2, 3, 4, 5, 6 provinssilla. Kyllä kelpaa lähteä Suomesta kohti maailmaa. Täällä on, tämä kartta on kyllä hirveän kiva. Mukavia yksityiskohtia, että nämä paikkanimien fontit.
Ja sitten miten täällä on nimetty näitä yksittäisiä merialueitakin tarkemmin, muutenkin kuin pelkästään että Intian valtameri, vaan täällä on näitä pienempiäkin alueita. Ja Afrikan sarvi. Nykyään siellä on Afrikan sarven piraat. Tai ei niitä ole niin paljon enää. No anyway. Valloita, treidaa ja harjoita diplomatiaa. Mukava pieni manuaali, jossa näkyy olevan ihan hyvin kerrottu pelisysteemin pohja. Klassikkopeli. Ja sitten tämä herkku. Minä olin täysin unohtanut tämän jossain vaiheessa, mutta kyllä tätä on nyt tässä kiva katsoa, koska Rock Manager. Oliko tämä kenen tekemä? 2001 Pan Interactiven julkaisema KF Median kautta. En nyt saa tuosta pienestä logosta selvää, kuka tämä on tehnyt. Mutta Rock Manager-peli, bändipeli, manageripeli. Ja nimenomaan hyvinvasti boksina lokalisoitu Suomeen. Kreivis Takula kehuu, Keppi pystyy ja kissat huivii. Ja Vallu Valpio, rock ilman manageri on shitti, 5 tähteä. Take control of rock and roll. Rock manager tapahtuu korkeiden panosten, myytteiden ja huijasten maailmassa. Managerin ominaisuudessa kohtaat lukuisia haasteita matkallasi rockin kuuluisuuksien joukkoon. Palkkaa bändisi jäseniä, äänitä biisit ja opi, miten väistellään takaiskuja ja puukotetaan selkään alalla, jossa häviäjille ei ole sijaa. Aika raaka. Joo. Mä mietinkin, että onko tämä nyt suomi- vai englanninkielinen peli, mutta joo, tämä on englanninkielinen peli, mutta suomenkielinen manuaali. Ja, oho, julist. Oot se vau. Jaan on julist. Ja sen verran ovelia on oltu, että pelissä ei tule mukana kuitenkaan suomenkielistä manuaalia eikä muunkaan kielistä. Ainakaan tässä versiossa luulisi, että englanninkielinen manuaali olisi suomenkielinen ohjekirja saatavilla osoitteesta iqmedia.fi. Ei taida enää olla saatavilla. No, tämä oli ihan hyvin promotoitu peli silloin, kun se tuli. Ja oli ihan pressitilaisuutta ja haastatteluja ja muistan kyllä etäisesti, en hyvin, mutta hyvin etäisesti, siitä, että miten hauskat setit tämän ympärille oli rakennettu ja miten tämä peli saa jonkun verran huomiota ja paljonkin huomiota ainakin minulta. Mutta hei, siinä tämä tämänkertainen pelisatsi. Strategiaa sen eri kulmilta. Pientä strategiaa ja isoa strategiaa. Unohdettua strategiaa ja rakastettua strategiaa. Ja rockbändiä. Kiitos, jos katsoitte. Ensi kertaan.